Kuinka se laulu meni? Kyllä mä tästä vielä saunan teen. Ajankohtainen kakkonen. Aina pitää katsoa varaajan lämpö. Hetki vain, täytyy vaihtaa tuo ammatti. Se oli palkkamurhaaja, niin joo, tuosta sarjamurhaaja. Mannuta, mä oon tappanut näitä tuhansia. Heiluuko viiksi vielä? No ei se heilu ihan muun asian takia. Se video, minkä takia mä täällä lähdin tekemään, nyt on vähän ylivalotusta, mutta mulla on tuo 6004 viuhkasuutin tässä ruiskussa, ja sieltä tulee liikaa tavaraa. Niin alunperin oli niin tällä videolla tarkoitus kysyä, koska teidän katsojissa on aina kaikkia, joilla on kokemusta kaikista, niin että minkämoinen suutin on, millä saa niin pienemmän minuuttilitramäärän. Mutta mähän oon ostanut, mulla on näitä erikoissuuttimia. Tällä pääsee vähän seinän sisälle. Ja mulla oli tämä, mitä mä mietin. Tämä on millinen tämä, mikä kammio suuti. Ja sitten on special kalkosproeer. Täytyy vähän koittaa vaihtaa tuon viuhkan tilalle pienempää. Niin kuin. Näitä on. On koko viikon nyt myrkyttänyt ja on ollut tiivis. Mä olin tuossa yövuorossa viime yönä. Ja tämä on isompi laitos. Ja pistin vain niin kuin musat soimahan tuolta Spotifysta ja kamyrien kosketus lähti siitä. Ruvettiin olemaan puoliyös ja maski naamalle ja niin lähti kamyrien soimaan. Se oli yllättävän herkkä hetki siellä pimeässä isossa kiinteistössä valvovien silmien alla. Joo, mennään eteenpäin. Ei tarvitse mä testaa näitä, niin, mutta jos joku tietää, että on pieni viuhkasuutin, tähän on joku standardi, mutta en tiedä mikä standardi, niin viuhka on aina parempi, kun tulee sun suutin. Kun mennään listoja ja muita, niin sä saat sellaisen hyvän viuhkaa sinne. Mutta se, että torjuntainen kulutus ja veten ulostulomäärä on liian suuri mun maku. Niin tosiaan sitä saunaa on siinä tehty. Mulla on ollut hyvä kaveri siinä apparina ja napsuteltiin se sauna siinä. Vähän ollut kiirettä, kun harvoin on näin, että sitä torjuntaa on niinku tuollaista ruiskutustorjuntaa niinku koko viikko, joka päivä. Ja tuollaista ajelua ja muuta. Huomenna on vielä, huomenna lauantai, niin siinä on vielä yksi ruiskutus ja täytyy vähän testata sitä suutiin hommaa. Mutta niin, meinasin puhua jotakin tuosta äänestämisestä, mutta en mä sano muuta kuin, että äänestäkää. Meinasin tehdä sellaisen huumorivideon, mihin mä kasaan niin kuin lumesta savimajaa, että kun tämä tapetahan velalla ja säädöksillä tämä meidän valtio ja meidän kaikki pilatahan, niin, mutta en mä nyt jaksa mennä siihen politiikkaan. Olisi ollut kyllä sanottavaakin, mutta äänestäkää nyt vaan ja mieluusti jotakin muuta kuin sitä kommunistista kansanpuoluetta tai SDP:tä tai vasemmistoa tai vihreitä, niin mieluusti jotain muuta. Se oli hyvä, kaveri lähetti kuvan tuosta, oliko se avoin puolue. Ja siinä oli niiden mainokset, että 1 500 € kaikille, joka kuukausi ja mitä kaikkea siinä. Siinä oli aivan sellaisia satujuttuja, että voi. Mutta niin, se olisi varmaan nopea Norja. Mutta mä ajattelin, kerronko mä semmoisen yhden tarinan. Tän ei ole tarkoitus olla niinku, kuinka tämä nyt sanoisi, niinku, ei ole itse rakkautta eikä itse kehua, mutta enkä mä tiedä, mä oon sen joskus videolle kuvannut, mutta älä lässytä. Niin ajettiin niitä erikoiskuljetuksia silloin, oliko se viime kesää. Ja käytiin yhdessä satamassa Suomessa. Ja siinä oli sellaista pientä härdeliä ollut siinä satamassa ennemmin. Ja mä menin sitten sen siimetin kanssa sinne ennakkohon. Niin kuin, ja menin annettujen ohdeiden mukaan oikeaan lastauspaikkaan. Ja sain siihen pidätöksiin ja mulla oli kaikki turvavaatteet ja muut jo autossa päällä. Ja tuli trukki siihen tosi lujaa. Mä ajattelin, mitähän nyt, että onkohan mä nyt jättänyt joku stopin välistä tai jotakin, että onko mä väärässä paikassa tai jotakin semmoista. Ja no ei se, mä avasin lasin sitten ja se heti kysyi, että osaako ajaa rekkaa. Mä ajattelin, no niin, tästä tämä alkaa. Ja mä ajattelin, no jollakin lailla, että osaako ajaa sellaista pitkää rekkaa. Mä katsoin jo peiliin, mä ajattelin, mitähän tämä homma nyt on. Ja se sanoi, että tuo halli, se on sellainen pitkä rekka. Ja se kuski on siellä peräseinässä nyt kiinni ja se ei niinku pääse pois sieltä. Että voiko se tulla ajahan sen pois sieltä? Se on pitkä rekka. Mä ajattelin, että no, en mä nyt oikein mielellään, että
onko se kuski sanonut, että se tarvii niinku apua? Niin se sanoi, että no ei oo, että hän käy kysymässä, niin se lähti sitä rukilla ja tuli takaisin ja sanoi, että joo, kyllä sille käy, että joku muu ajaa. Mä sanoin, että no ei siinä mitään. Mä pompsin sieltä tuota opiskelijaliivi päällä ja kypärä pääsi sinne, sitten napsuttelin sinne halliin ja siellä oli sellainen HCT ja sitten parkistäky päällä, sellainen siis osallis. Se oli siellä konkelis. Ja se jätkäkin tuli sitten heti autosta pihalle, jätti kaanian oven auki ja sanoi, että mene sinne vaan, ja mä kysyin sitten siltä, että onko haasteita. Se sanoi, että joo, että nyt on pää niin jumis, että hän ei saa tätä täältä pois ja se on nyt tuossa takaseinässä kiinni, niin kuin nokka oli jo seinässä kiinni, tavaroissa kiinni. Ja mä ajattelin, että no en mä oo ikinä tällaista ajanut. Se oli sellainen niitä niin sanottuja HCT:tä. En ikinä oo ajanut sellaista. P-linkkiä on yhden kerran vetänyt. Ja siitä lähdin sitä hipsit tähän taaksepäin ja kyllä se karkasi tosi jämerästi. Ja suoraa linjaa sai niinku peruuttaa, siis siitä oli suora linja ja kohtuuleviä oli. Mutta nopeaa se niinku karkas. Se keula heitteli, kun ei oo ikinä ajanut. Ja mä sain sen nippanappa pihalle, siellä oli sitten jotakin merikonttia ja muuta siellä. Piti vielä vähän korjata, että mä sain sen lähteen oikeaan suuntaan sen viimeisen perävaudun. Ja kun mä sain sen niin paljon pihalle sitten, se oli ihan täys täky päällä. 76 oli varmaan kokonaispaino, ihan varmasti oli, jos ei enemmänkin. Ja mä sain sen siihen pihalle sen verran banaanille, että mä tiesin, että nyt se pääsee sitä eteenpäin pois. Niin mä avasin sen oven ja mä sanoin sille, että luo ruma sana, mutta mä sanoin sille, että vie tuo paska vittuun täältä. Ihan taisi, en mä tiedä sanoinko mä niillä sanoilla, mutta mä sanoin, että nuo ei ole ihmisille tehtyjä. Ja se oli ihan kiitollinen. Mä sitten kysyin, että onko se niin kuin ajanut tämmöisellä. Sanoin, että ei ikinä, että hän on lähtenyt niin kuin puolikkaalla aamulla ja sitten käskettiin hakea tuollainen välivaunu siihen, niin kuin se oli sitten HCT-mittahan tullut. Sanoin, että hän ei ole ikinä ajanut sellaisella. Niin mä sanoin sille, että sanon nyt niille siihen, että saat vähän ehkä hallin pihassa treenailla kumminkin ensin, niin kuin lähtee mihinkään. Ja se oli tosi kiitollinen, eikä siinä mitään. Eikä tätä ei niin kuin tosiaan ole mitään itse kehua, mutta se jäi mun mieleen niin paljon ja sitten ne saatot tuli siihen silloin, kun mä ajattelin niitä saattokuormia siitä, niin no meidän saatot tuli siihen ja mä sain just sen auton pihalle ja mä hiippaalin sieltä sinne lavetille päin, siitä oli sellainen 100 metriä, niin pojat vain tuli kysymään, että mitä vain niin kuin täällä touhaalet. Mä vain sanoin, että piti ajaa yksi auto hallista pihalle. Se oli se jäi mieleen. Ja sain mä sen pihalle, mutta pari kertaa näytti siltä, että en varmaan saa itsekään sitä sieltä pihalle. Kylläpä naakat lentää. Mutta totesin siinä, mä oon aina sanonut, että mun ei tarvitse sellaisella ajaa. P-junakin on jo sellainen, että kyllä isot niin kuin pisteet niille, jotka niiden HCT-vehkeen kanssa ajatus on tuttujakin. Vanhoja ajokaveria, jotka ajaa sellaisten kanssa, niin ei ole ihmisten autoja. Mutta se, että opiskelijaliivi päällä, niin se silti tuntuu ihan hyvältä, että mä sain sen romun sieltä pois. Miten mä ikinä rupin ajaa semmoista. Niin, sehän oli tämän videon todellinen tarkoitusperä oli se, että ollaan 10 parin päässä uudesta YouTube-tuloennätyksestä, niin kiitti kun katsot videon, tilaa kanava, tee kaikkia temppuja, tee kuperkeikkoja minun vuokseni ja hieno homma, jatketaan jatketaan kuvioita ja nopea Norja. Siisti. Katsotaan kuule vielä tää Glamourian säkeistö. Vaikka tää on raju kappale, mutta se on raju kappale. Kukistajamme hiläinen.